Moro, moro. T-150. On tuota nyt jonkun verran. Päivän näillä vaan persistä, kun ei saatana tulee tuo lumisokkeus. Tässä on se joku 185 pyöriästi. Katso tää penkisää nyt käyttänyt. Klassissa on se 165. Tämähän on T-sarjalainen. Advancella. Mulla on 3 rattaria itellä. Ja jees. Kerrankin vähän vappaa päivänä, niin kerkiä omiakin hommia tehdä väliin. Tää on 09. Ennenkään mä ite haulikolla metästelen, niin ei paljon kinosta. En mä jontikkaan ikkään tuu laittamaan.
mä oon vaan kiväärillä itse metästän hirviä, niin eipä sitä silleen... Joskus saattaa joku kyyhkyseen ampua, mutta enpä mä tiedä. Tää on T-151 Valtra. Kyllä kai se joku 163 näkelee pois. En tiedä sitten kun jaksaa ja kiinnostaa. Täällä ihan kiitettävästi. Tuossa kummisi täällä on 3 jontikkaa ja näin, niin onpa niillä tullut ajettu. En tykkää. Tunnekko muveiksi? No tunnehan minä. Olihan se mulla viime keväänä töissä. Miksi mä vanhaa Fordia ostasin? Tämä vanhoja vehkeitä en enää vihti ostaa. Vanhenee ne nämä uudetkin. Mulla on se vähän reilus 90 hehtaaria. Varmaan mennään 100 rikki, kunhan nuo raiviot saa valmiiksi. Näitä onkin näitä Raivilta ajettuja risuja. Tulee tuossa noin kuukauden päästä hakettajaa ne hakettamaan. Ja sitä parasta on vielä keksitty. Kotona.
T-sarjalainen 355 palametti ja sitten Klaas Arion 630. Tietenkin sitten tuo metsätraktori Lopomo 909. No mitään. Mä en nyt kaikkia voi tuntia. Millä yleensä kuvasta nämä striit? Nää on puhelimella. Asutko Uskonlantio? Mä en tiedä missä semmonen on. Puki. Oikas sulle. Ainoa ja oikea huki. Yhteen alaviivalla.
tuskalla on hyvä juttu. Rasvana. Mulla ei mitään pöntöjä tarve itsensä pistää. Mulla on ihan julkinen. Tässä ketjut, niin ei tarvi nelivetua edes käyttää.
18 vuotta vanha linko. Siinä on alueaurasta läkkymajakkaa ja äärivalua. Edellisellä auran reissulla hajoti aika hyvin tuo alueauran. Mennään puhelinkaan käes. Joskus mennään 1 km/h tunnissa, linko pyörii tonni perällä ja joskus pitää mennä jopa matelupaikteella, mutta jos on niin kuin oikeasti paljon lunta. Sitten toisinaan saatetaan mennä 15, jos on pikkusen vähemmän lunta ja hyvää pohoja. Sen pitää linko kerkiä mieleen. Pihaakin mitä mun pitää linkata, mutta mä teen ne sitten, mä teen niitä säliineensä. Tää liikenneketju kyllä siitä hyvä, että pystyy tuuttakin vielä päästään tietä myöten. Lämmin, että se
taas kun saan nuo ketjut ja näin, niin sitten on niin mukava kun pääsee eteenpäin. Puhelimella kun säräpsit. Vähän ei tuskin ihtiäkään tuntee. Mitä miettii, että kuka on minäkin tämmönen 13 vauhtia. Pyrkiä näköjään imiä 16. Justiisen ja ei yhtään missään menneen tienlait. Tää koittaa vaan ulkomuistista mennä.
En ole TikTokissa. En käynyt. Enkä Snapchatissa. Facebookissa joo, mutta sitä mä, sinne mä en hyväksy kaveriksi oikeastaan ketään, ketään mä en tuu. Kaivurikin tuovat tänne Savotalle muutamat puut ja kannat pitäis poistaa. Mulla jää aina livettumeen, että mä voin kahtella jäädäkin kättä, jos kiinnostaa. Sitten kun mua kiinnostaa tehdä, jos nyt ei kiinnosta. Haluan kuitenkin tehdä aika lailla silleen selväksi, että mun kanava ei oo pelkästään farmsimulaattori kanava. On käytetään myös muutakin. Ja siksikin on yksi syy, miksi mua ei nyt just kiinnosta tehdä sitä farmingia, kun kaikki aina kyllä sitä niinku pelaile, että se on harva se päivä, mutta just kun kaikki aina kyselee sitä, niin sekin vähän lannistaa sitä kiinnostusta tehdä sitä videoa. Saa mistä nimeä. Varmaan alkaakin vähän taas, kun vähitellen alkaa kevättyä painaa päälle ja näin, niin alkaakin painottuu enemmän tuonne oikean tilan töihin nuo videotkin.
kun kävit. Thank you.
Tuommoinen pikkukivi oli edes klingossa. Niinhän sä sanoit. Tämä on tulossa hakkuun nyt tänä talvena on.